Interhome tarjoaa vuokrattavia lomataloja ja huoneistoja. Tarjolla on yli 20 000 eri kohdetta 20 eri maassa. Interhomen kautta voi vuokrata kokonaisen suuren talon tai pienemmän huoneiston viikoksi tai pariksi. Vuokratalossa voit asua lomallasi paikallisten tavoin, vaikkapa Provencen pikkukylässä Ranskassa tai Toskanan maaseudulla Italiassa. Suomalaisten suosimia kohteita ovat myös Välimeren rannat Espanjassa sekä Sveitsin ja Itävallan alpit. Kaikki loma-asunnot ovat suoraan varattavissa Interhomen nettisivuilta. Hakuehtoja rajaamalla voi etsiä kesälomalle omaa unelmahuvillaa tai talvilomalle mukavaa huoneistoa Alppien rinteiltä. Myös lyhyet, alle viikon varaukset onnistuvat usein. Esimerkiksi kaupunkilomalle voi oman huoneiston vuokrata vaikkapa viikonlopuksi. Vuokraamalla talon tai huoneiston voit saada hiekkarannan suoraan ovesi eteen tai oman uima-altaan merinäköalalla. Eikä lomasta tarvitse maksaa enempää kuin mitä maksaisi tavallinen turistiloma hotellihuoneessa. Lomallasi voit nauttia kiireettömistä aamuista, tehdä päiväretkiä lähikyliin tai vain rentoutua omalla uima-altaalla. Voit laittaa ruokaa omassa keittiössä ja nauttia illallista perheesi tai ystäviesi kanssa talosi terassilla tai suunnata lähiravintolaan. Interhome on yli 40 vuotta vanha sveitsiläinen yritys, joka on toiminut Suomessa 16 vuotta. Kaikki Interhomen loma-asunnot on tarkastettu ja tähditetty. Katso lisää loma-asunnoista. interhome.fi